No, jalkapallo on ollut aina kyllä osa mun elämää. Nelivuotiaana mä sen aloitin. Aloitin ja no, vieläkin pelaan sitä ammatikseni, niin kyllä se nyt on tässä ihan lapsesta asti ollut. Aina mä oon kattonut fudista ja no, itse asiassa harrastin kyllä aika paljon kaikkea muutakin nuorena, mutta sitten 14-vuotiaana jätin kaikki muun pois ja keskityin fudikseen, niin siitä eteenpäin se on ollut niin kuin se juttu. Lapsena mä olin aika hulivili, että en hirveästi miettinyt, vaan meni vähän päädellä kaikki tilanteisiin ja asioihin. Ja siinä sai vanhemmat katsella perää aika paljon. Että on hongan kasvattaja ja niin taisin mä pallohongassa se olla ne pari vikaa vuotta ennen kuin mä sitten lähdin Vepsuun 9 kaudeksi. Hakee vähän kokemusta Veikkausliigasta, mutta sinne ei sitten tullutkaan minuutteja, kun tuo Henkka Sillanpää jakso painaa ne kaikki matsit. Ja siinä oli putoamiskamppailua koko kausi oikeastaan, ne ei ollut semmoisia matseja, että olisi pystynyt nuoren veskan laittaa sisään, kun siinä oli kokenut hyvä maalivahti kuitenkin pelaamassa. Ja sitten Vepsusta menin tosiaan klubiin 4 kaudeksi ja klubista Honkaan. Viime kausi Hongassa ja nyt 9 kaudeksi lainalle HIFK. Tähän mennessä on ollut kyllä tosi hyvä siirto. Ja siinä kun puhuttiin siitä lainasta, niin kaikki kyllä halusivat lainan toteutuvan paljon. Että oli, niin kuin tuli hyvillä fiiliksillä IFK, kun niin kuin se oli kaikille hyvä ratkaisu. Ja tosiaan tähän mennessä on ollut tosi siistiä ja vastuuta tullut kanssa. Niin ollut hyvä siirto. Että mä odotan, että mä saan tulevalla kaudella paljon vastuuta ja pystyn auttaa joukkuetta menestyy hyvin Veikkausliigassa. Mä koen, että mä oon voittava maalivahti, joka pystyy tekemään niitä isoja torjuntoja silloin, kun täytyy ja muutenkin osallistuu hyökkäyspelaamisen pelin avaamisen kautta, mikä tällä kaudella kanssa on IFK:ssa muuttunut aika paljon toi hyökkäyspelaaminen alhaalta. Niin koen tuovani siihen myös lisää. Tällä hetkellä tuo joukkuekin näyttää tosi hyvältä, että mä luulen, että tulee olemaan hyvä kausi. No, mun urani sen takaisku on varmastikin se, kun sai aloittaa klubissa sen kolmannen kauden. Pelasin siinä viisi matsia siihen alkuun ja sitten tuli pari huonoa peliä ja en pelannut enää, niin se on varmastikin isoin takaisku mun uralla. No, ei ole mitään yksittäisiä asioita, mistä mä olisin ylpeä, varmastikin Suomen mestaruudet ja se, että on saanut edustaa Suomea noissa nuorissa maaotteluissa. Ne on varmastikin ne asiat, mistä mä eniten ylpeä. On ollut kyllä hyviä kokemuksia ne nuorissa maajoukkuepelit ja aina sinne U21 asti, että tosi hieno juttu, että on saanut olla mukana niissä ja on kyllä kokenut, että ne on kehittänyt mua paljon ja ollut kiva olla messissä. Kyllä se vaatii sitoutumista ja treeniä, vaikka nyt aina meikkaa ihan putkeen tai ei ole niin kivaa, niin kuin ei mullakaan aina ollut ihan niin kivaa. Ja mun tulevaisuuden tavoitteena on pelata noissa Euroopan niin kuin huippuliigoissa. Se on varmaan aika yleinen tavoite, mutta se on hyvä tavoite. No, en tiennyt IFK:sta ihan hirveästi, mutta oli tietenkin pelannut IFK:ta vastaan aina ja aika inhottava joukkue pelata. Kaikki tekee paljon duunia ja no, sitä sen on ollutkin täällä. Joo, IFK on tosi hyvät taustat tällä kaudella ja mun mielestä ainakin vaikuttaa ihan oikealta suunnalta, mihin nyt ollaan viemässä tuota peliä. Ja no, itse tulin vasta muutama viikko sitten mukaan, mutta olen käsittänyt, että meininki on aika erilaista kuin aikaisempina vuosina hyvällä tavalla. Olen sopeutunut aika hyvin, tai ei tässä nyt hirveästi ole sopeutumista ollut. Joukkojen pelityyli nyt avataan vähän lyhyemmällä kuin mitä IFK on perinteisesti avannut. Ja no, Hongassa ja klubissa on kyllä tottunut siihen, että se sopi mulle hyvin ja
on parantunut tässä kolmen pelin aikana myös se pelaaminen joukkueen kanssa, ja luulen tai uskon, että paranee tästä vielä aika paljon. Ja Pukkarissa on hyvä meininki, on hauskoja ukkoja, että kyllä siellä saa nauraa ja koen, että on kyllä on hyvin päässyt messiin ja jätket on ottanut hyvin vastaan. Treenissä huomannut ollut kova tempo ja ollaan pelattu paljon, mikä on sopinut mulle tosi hyvin, että saa paljon vetoja ja tulee tilanteet treenissä. Se on ollut tosi siisti. Antti Niemi on mulle entuudestakin tuttu valmentaja. Hongassa taisi valmentaa vähän aikaa silloin kun vielä olin Hongassa. Niin, siis puhutaan siitä 7 vuotta sitten varmaan. Ja sitten maajoukkueen tapahtumien kautta myös tullut toimittu Antin kanssa, niin aina on kyllä yhtä kiva työskennellä Antin kanssa, hyviä treenejä ja hyvä meininki Antin treeneissä. No, Antti on hauska kaveri kyllä ja se tuo huomaa kyllä tämän Antin kokemuksen, mikä hänellä itsellään on, että tuo sen mukaan noihin, että osaa katsoa, että mikä on oleellista ja mikä ei, että ei tarvita ihan kaikkiin mahdollisiin yksityiskohtiin, vaan Antilla on tosi hyvä silmä siinä. Joo, kyllä tässä on nyt aika pitkään pelailtu vähille katsojille ja tyhjille katsojille, että olisi kyllä hienoa, kun saataisiin taas kunnolla kannattajia, kunnolla katsojia, niin olisi vihdoin taas hyvä meininki peleissä. Stadin Kingistä on jäänyt mieleen kyllä, että aina on aika hyvän oloinen meininki ja pitää kovaa ääntä ja muutama aika tarttuva kappalekin siellä. Kannattajien tuki on kyllä tosi tärkeä, varsinkin niinä hetkinä, kun johdetaan ehkä 1-0 ja on vähän vaikea peli lopussa ja tai sitten pitää tehdä voittomaali tai tasoitusmaali, niin niinä hetkinä kannattajien tuki on kyllä tosi iso osa sitä, se antaa niinku lisää voimaa ja sitä, että porukka oikeasti yrittää loppuun asti ja antaa kaikkensa. Mut kyllä mulla on hyvä fiilis tulevasta kaudesta, että en usko, että kannattajat tulee ainakaan pettymään.